niin, linkolevyt on jo toista kertaa olleet ultrassa likomassa. Hetterpeen näyttää tätä paskaa poistunut. Ja tässä on tämmöinen special tool, mitä mä ajattelin testata tuonne linkolevyn uraa, että kun se uppoo ja mahtaako sitä kakka irrota. Kokeillaan. Sitten ei ole levintä vieläkään tullut laitettua, niin vähän hankala kuvata yhtään. Testataan. No niin, siinä on toisesta levystä murto-osa, mitä meni pitkin maita ja mantuja. Mutta sitä voi kuvitella, että jos meisseli on tämmöinen, että se pitäisi mennä tuonne pohjalle. Ja se tökkää tohon noita. Paljonko sitä paskaa siellä on? Paikotellen menee hiukan syvemmälle. Paikotellen taas on ihan tossa. Niin kuin näkyy, niin ei juurikaan uppoo. Ehkä tuo liotuskin jotain auttanut, mutta tästä saatana mekaanista rapattavaa riittää. Se on liikaa paljon vielä. Tästä on jo kertaalleen pesty ja rapattu ja nyt on uusi liotus ja kyllä tää vielä 3 kertaa täytyy varmaan liottaa, mutta jatketaan rappaamista. No niin, siinä on 2 linkolevystä vähän rapattu ne murto-osa, että sitä tosiaan aikaisemmin rapattiin kauhean kasa eihän tänne pohjalle mitään näjee, mutta täytyy nyt vielä ainakin kerran ja antaa niille tunnin kylpy ja rapataan lisää sitten. Kyllä se tästä jonain kauniina päivänä.